Cielo. Urheilujuoma. Gatorade. 7 EASHL. Mulla on niin surkea netti täällä, että ei täällä näy niinku mitään, että ketään on missäkin, mutta ei sinne maaliin kai nyt. Ei. Niin, täällä näkyy nää pelaajat, ketä täällä nyt sitten on, mutta mä en voi niille tehdä oikein mitään. Ne on siellä on nämä äijät aivan niin. Kolmonen tää oli. Ne on muutakaan hengetä näitä voimahyökkääjiä, et ne ei enää niin hyviä kuin ennen. Mitä? Niin olikin. Missä vaiheessa? Jossain kohtaa. Usetat. Kyllä se eilen ainakin toi. Niin. Mä puolustan. No miten sä äsken on? Missä Lindellä on? Linde kärjessä. Paska opetti. Muistatko sä joku sun pelipäivä? Eikä. Ei pelkää. En muista. Oi. Flörtsi. Lähtikö Remo johonkin? Remo. Eihän tää puhelu olisi käynnissä, jos mä en oista. Aha, Mälli. Miks et puhu mitään? Mälliback. Ei kun siis... Ei mulla mitään asiaa. Miks pitää puhua? Aijaa. Ne huudeltiin sun. Et kukaan vaan pyörittämistä. Oi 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 oi. Niin tässä... Mohtu tässä sanoa, että tuli tota noin tuo logo vaihdettua ja samalla sitten nämä pelipaidat. No nää näyttää ihan joltain Toronton paidoilta kyllä, mutta kai ne on Lindeli Esan mielestä paremmat kuin ne tietyt kuitenkin. On. Nää mahtuu päälle. Peltonen. Joo. Ei, väärä maali. Maali mikä maali, eikö hän? Lindeli. Tuo on kärkikorvaaja. No niin. Aha. Siin taas niin pumpilla maali. Epätietoisuus. Onpa siellä hieno kuutamo taivaalla. Verot kiinni. Ite just aukasin. Meillä puuttuu se Jerry heittäjä täältä. Niinku pitää muuten keskittyä peliin, kunhan tää on kolmos divari. Oho. Joo. Joo. Lindellillä kohta kolmonen siirtyy siihen ensimmäisen luvun. Okei. Vai, mistä hän kohti sulla? Jäähy highlight. Vastustajalle, vastustajan auttamisesta. Avaussyöttäjä. Ota toi oikea puoli, jos koittaa kartaa tältä puolelta, niin näin käy. Tuo oli kyllä hyvä superisuunnitelma taas. Se tulee omille lopulta. Mitä? Lindeli Esa. Lindeli taas menee heittää Jerryä sen jäähyboksin luukkuvahdin kanssa. Nouseva. Käsittämätöntä, mutta totta. Kaikki muut meni ihan sanattomaksi tästä. En tiedä, ei se kyllä, en tiedä, mä itsekään nähnyt. Kuka teki sitä likasta duunia tossa? Maalivahti pois. Ei, se oli kyllä surkea yritys kyllä, pakko myöntää. Mä oon offline. Aha. En tiedä, mulla pysyy yhteys, mutta mulla lähtee pois täältä. Tän netin kanssa on kyllä tapahtunut ja muutenkin niin ihmeellisiä asioita. Eikö sä äsken maali vai? Joo. Joo. Kyllä käypä kampu. Jaa. Mitä? Siis miten sä pystyt tekemään tuon, että sä lähet aina boksille noissa hyökkäyksissä? Ai se tuli mulle niinku. No syötetään sitä. Outo. Maalintekijä. Miten tuo meni oikein? Remo parastaa multa ekaa kiekoa.
Peltonen! Oi! Paljon peliä jäljellä? 4 minuuttia. Paljon tilaan? 5-1. Ja ne lähtee. Pohjalta kipaani. Punti snipe. 100 vielä 0. Puntila tuo sun levelee ja nähnyt päiväpaloa. Voi jumala! Missä puolustaja? Missä oli oikea laita? Okei, mä voisin mennä tuossa lähtiössä. Oma maali. Hyvä idea heti kun puhutaan Lindelistä. Ja se oli nopea. Se oli kyllä aika tehokas taas vaihteeksi. Ihan semmonen perussuoritus näin. Kun nyt tuli vasta 1-2-0. Ekat pisteet täältä. Pitäis niinku 7 peliä jäljellä ja 5-7 voittaa, että pääsee kakkoseen. Punti ykköstähti. Kun puhallamme yhteen hiileen, kaikki on mahdollista. Mulla ei ole pelipaikkaa. Kyllä on taas huomista. Remmosen joudut sitten puolustamaan. Mä en puolusta. Reilu. Se on plus minus tilastakin, jos sitä on nollaa vissiin. Silloin kun tasakentällisin tulee maaleja, niin saat boksissa ja ylivoima tehoista, niin ei tuu plussi. Joku voisi heittää Jerryn tähän väliin. On kyllä 2-meganen netti. Ehkä nyt millään löydy. Ai. Kyllä mun puolikkaan megan netillä löytyy. Voi jumala. Tuo on niin kuin remoilla muuten modeemi. Kato, löytyi heti. Joo. Joo. Magneetti. Mikä tuo sun pelityyli on? Kovaraava pakki. Entä jos otat sen hyökkäävä? Niin. Niin. Tai jompikumpi vois ottaa kahden sun. Ei, kyllä hyökkäävä toimii mun mielestä mulle ylä. Kyllä. Todella hyvin. Ränkinpisteet. Parhaimmat. DRP. Testaa ihan vaan tuota kovaa naamaa oikeesti. Se on ihan huono. Voi. Kattokaa kun mä teen vaikka ainakin yhden maalin. Oma pääaloituksessa on vaan 4 siellä. Ja saa ottaa sinivi. Kiihtyvyys. Onko hyvä? Vittu se tarkka veto kyllä. Aha, kärkky. Okei, näillä on hyvä pelisysteemi. Vähän niinku meillä tossa alkudivareissa. Joo. Tänne. Joo, mä sidon. No ei. Kun en mä voita aloituksia. Mutta kun se käy näinkin. Mä oon saanut pistettä, niin paska. Mutta miksi EASL sä menet snipet niin hyvin kuin hupissa? Se on jännä. Hyvä vaan. Mun mielestä menee just paremmin täällä. Kilpi. Vähän riippuu. Aika nopea kääntö kyllä. Se oli vasen puolella. Lopeta. Pitää vähän antaa köyttä niille näin alussa, että ne ei heti oo hukkumassa. Mulla on tässä nappipohjassa maali edes menemmätön maaliin. Oi. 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 Hei. Oli ruma. Hatuuton mies. Käsi vedetään. Itteli viimeinen. Okei. Okay. Maalivahdilla vanhanaisena. Lindelistä on vaan maali eessä hyöty. Oh, mulla 0+1 sopii. Okei, okay. Joo. Paljon mulla oli? Onks mulla 0? Ei mua kiinnostanut. Hei, ihan selkeä estäminen, näittekö te tuolla? En. Oisin päässyt paikkaan. Skill. Tokke, mihin sä menet, kun siellä on tämmöisellä maalin kulma? Oi. Tää oli suunniteltu. Mä syötin. Sanoinko mä siitä kovan aamon pakista, miten noin Ville uusitaan? Nimenomaan. Mitä? Nyt kyllä. Ei. Maali edessä 4-0. Mä lähden tähän maali eteen. Remo, vai? Oh, nyt joo, kyllä. Mihin se sada oikein syötti? Kummalla sä koitit? Sulle. Et ei osunut. Ei ihan. Joo. No peltsit vois vähän olla parempi, että ne vois ihan lentää ne pelaajat. Mistä hän vahvistu vähän Oho. Vähän tööttäysti takapäin. Mä olin siellä vastustajan maalin takana puolustajan. Kovanaan.
Voisitte nyt tehdä, että mä oisin saanut syödä. Niin. Saanko nyt? En vissi saa. Et saanut. Se on niin huvittava, kun iso mies kaatuu. Eikä. Taikurimaiset. Joo. Muveet. Siellähän on minä. Nyt kiitän. Oi, no niin. Oli ruma. Buu. Eiku, olipa hieno. Remo. Jaa. Mä sanoin, mä koitin varoittaa sua. Eikö se kuulu? Kova naama pakeilla. Mutta teen silti se ärpäkkyys. Jahas! Mitä helvettiä sä huidut? No niin jää. Oi! Lisää hyökkäjää teki! Mä en saanut jäähyä, kun kulasin kiekottamaan. Lisää hyökkäjää! Hieno. Sieltä tulee Lindelkola kiekottuma. 3-0 vasta. Mitä? Myllymies. Mies. Vittuko nyt kun rumi? Toitsi. Hieno. Mulle kuulunut. Toitsi peruutusvaihe päällä. Tääkin on. Kato. Puhun. Maalivahti tahalleen päästi. Yli läpi oli. Mut ku ei mee. Opetteli. Siellä taitaa olla sitä kuluisaa pärssistä. Joo. Ja Lindel teki maskin. Olipa rumaa maali. En saa russaa tuosta. Mulle moraalinen sattuu ainakin. Jahas. Lindeli taas sen. Olis paras tehdä noista kuulista. Joskus. Muuten on seurauksia. Saatana. Luuletko, että pakilta pitäis olla, että voidaan täytää läpiajomaaleja? Pakit yleensä läpiajomaaleja? Joo, mä muistan, kun Lindel teki silloin pakilla läpiajomaaleja, jos se ei ollut vielä kova naamapakko. Vihjaatko se jotain vai? Vihjaan. Testi ei kyllä nyt oikein onnistunut. Ei. Aha. Oi, hieno. Hei, tuolla oli taas estäminen. No ei se haitanut näkyä. Nyt kyllä siitä noin loistavaa. Kerta kaikkiaan. Ja Gaanko. Tuntuu siltä, että nyt on kyllä paljon tehopisteet. Joo, mullakin on vähän yli kiikarit. Mistä me puhuttiinkaan? Heittäytymisestä. Perkeli. Taisi olla minä siellä keskustassa aina. Missä oikein? Tää oli protesti. No. Missä on Remo? Remo on täällä. Katsotaan, kuinka vaan kirjimme saa aikaiseksi. Joo, tämmöstä jännitystä vaan vähän tähän lisää. No ei, mä peruutan tämän jotain maalia, jos koko loppupeli. Katso jo kertoja enemmän. En jaksa puolustaa. Opetteli. Emo. Oi hyvä, en saa 3. Nyt jumala! Numerot väärinpäin. Mulla on tehotilasto miinuksen puolella parempi. Hei! Mulla lako. Joo, se on tekosyy jäähyi. Yhteys muihin pelaajiin on katkennut. Katsotaan teillä. Ei. Mitä helvettiä, mulla on katkes muihin pelaajiin, vaikka mulle ei lähtenyt. Ei jaa, palvelu. Menihän se vain 16 maalia. Vain 16 maalia. 17. Kuusitoista. Pitkä matikka.
Tää kokonaus pelaa. Ui, kato level uppi, 10 taso. Huikeeta. Puolustus F. Mulla on D miinus. Paljon on tehot. Tuo plus miinus oli tuolla. Huhhuh, taas nää tehot kyllä kerta kaikkiaan. Joo, pitäis puolustaa tuolla. Joo, se on aina tässä toisen pelin lopussa vähän alkaa ajatukset karkailemaan. Lindelillä plus miinus nolla. Miten mulla pysyy tuossa mun snipeissa tuo kiekko hallussa, vaikka siellä, se on lavan takana se kiekko. Onko kenties jotain loppusanoja? Hei hei. Kylät kutsuvat. Lindeli ja sä sanonut noin kaikki samat loppusanat viimeiset 3 episodia. Joo, illan jatkoa. Mielikuvitus. Moro. Heippa. Mörö. Ei saatu edes varmaan päivän jerryä tästä videosta. Kerro ite joku jerry vähän loppuun. Se on vaikeampaa kuin sitä voisi ajatella. Mikä olisi? Jalko kertoo vitsi, sika söi sipsi. Siinä oli hyvä järry. Mahtavaa.